Peli päättyi 7-7-6-5. Ynni voittoa. Onneksi olkoon, Jussi. Kiitos. Mitkä oli näkemykset pelistä? Miten meni? No, uusi mies on loistava pelaaja. Antaa meille just sen, mitä me tarvitaan. Ja hyökkäykseen tehdyt muutokset toimi niin kuin unelma. Puolustus oli parasta, niin kuin se on ollut koko ajan. Pelipeliltä se on mennyt eteenpäin. Ollaan tehty paljon töitä sen eteen. Ollaan vedetty treeneissä, ollaan puhuttu, ollaan katsottu videota. Kaikki työ näköjään palkitaan ennemmin tai myöhemmin. Tämä on kyllä, tämä oli kova voitto. Tämä on tosi kova voitto. Kyllä. Jari Vantteja ja muutkin porukka alkaa tässä heräilee. Hyvällä mallilla näyttää olevan rosteri näin niin ylipäätään. Joo, kyllähän Jari on ollut ihan koko ajan aika hyvin hereillä nämä kaksi peliä. Että sen saa pysymään tuolla kentällä ja pysymään kunnossa. Niin. Mutta totta kai, mitä parempi materiaali, niin sen parempihan se on pelata. Että meillä oli kuitenkin ennen Jari ja tuon Drain tuloa, niin me oli vaan niin pieni joukko, että vaikka me oltiin hyvin peleissä, me taisteltiin ja me annettiin kaikkemme, niin se koris on vaan pitkien miesten lajin loppupeleissä, että nyt on hyvä. Kyllä.